Dodissa rapittain Morenit pelataan Bombermanit taas niinku semi pitkästä aikaa ja Black Fortress ja Stage 3. Ja mä oon itse asiassa pelannut tän melkein kokonaan jo tän Stage 3 silloin viime kerran kun mä pelasin. Mutta sitten tää emulaattori jotenkin suhteellisen mielenkiintoisesti. Samaan aikaan tää emulaattori kaatui, että Frapsi meni jotenkin sekasin, niin mulla ei oo sitä videotiedostoa tallella, että mä vedän tän vaan suoraan uusiksi. Ja mulla kävi yhdessä kohtaa silleen, että menin yhteen huoneeseen täällä, ja menin yhteen teleporttiin, niin se teleportti vaan niin kun jäädytti tän pelin. Et siitä ei päässy enää mihinkään. Et, oho, on muuten aika kova poika pomputtelee tuon pallon vähän päällä. Niin, eli siis, mikä tämän kentän nimi oli? Trap Tower. Ollaan siis kipuamassa tonne pääpaiksen lähettyville, niin meillä on tällainen... Mutta kun mulla on muuten tää headsetti huonosti päässä, hitto mä fiksaan. No nyt tää on ihan yhtä paskasti, mutta antaa olla. Niin eli se aletaan olemaan pahiksen lähettyville, niin täällähän rupee tulee ansoi. Ne heitäis toi tonne johonkin. Painetaan nappi, niin meille tulee tollanen silta tohon. Ja nyt samalta on tämmösiä suhteellisen tyylikkään näköisiä lasersädeviritelmiä. Ja itse asiassa nytten, niin kuin jopa ihan aiheeseen liittyen, niin sain tällä viikolla huutonetistä huudettua Nintendo 64. Että nyt mä pääsin sitten jossain vaiheessa pelaamaan ja niin kuin omaa Nintendo 64:sta ja sitten sille kaikkia mukavia pelejä. Tätä on odotettu siitä asti, kun tiesin mitä pelit on. Eli siis... No joo, no ei nyt ihan siitä asti, mutta että siinä kohtaa kun sain pleikka ykkösen, niin mä puoliksi tai silloin mä... No silloin nyt periaatteessa mikä vaan kelpas. Vaikka kyllä mä mieluummin olisin ottanut 64 kuin pleikka ykkösen. Koska... No niin, tänne pelit on ollut enemmän mieleen aina. Ja nää vihreät on näköjään nää, millä pysyy hengissä. Koska... No, olen mennyt jo aikaisemmin tämän kentän. Ja hissi ylös. Ja se muuten näyttää aika jännältä tuo paikka nyt. Tuolla on musta ryyri tuolla vaan. Niin sain postikuluineen 72 eurolla. Että siinä on se konsoli, sitten yksi niin kuin vähän vähemmän toimiva ohjaaja ja yksi vähän enemmän toimiva ohjaaja. Mutta että pääasia, että toimii edes vähän ne ohjaimet, koska niitä voi ostaa sitten lisää. Niin, koska kun katoin huutonetistä, niin sieltä löytyy myös aika ajan niin kuin messevä määrä noita ohjaimia, että voi ostella sitten. Et ihan niinku käyttämättömiä, joka oli suht yllättävää, koska aina kun on nähnyt jollain 64, niin sen ohjaimet on aina paskaan, kun se on pelannut Mario Party 1. Ja kellä ei ole sit sellaisia, jotka toimii moitteettomasti, että aina valitaan, että no kun mulla oli tää paska ohjain, niin mä hävisin. Ja näin poispäin. Ja sit siinä on vielä mukaan 7 peliä, joista 3 on sellaisia niin kuin hyviä. Et siinä oli 4 jotain randomia, ja sit siinä oli Pokemon Stadiumi, Mario 64, pitäähän nyt legendaarin Mario 64 olla, ja sit oli toi Ocarina of Time. Sitä mä nyt en välttämättä ois tarvinnut, koska mulla on se nyt oli 3DSL, mutta onhan se nyt... On se aika hienoa, kun voi sanoa, että omistaa 64 ton Ocarina of Time, et ei siin silleen mitään. Ja mieluummin Ocarina of Time kuin Majora's Mask, koska no Ocarina of Time on parempi. Ja toinen on se, että sitä Majora's Maskia varten tarvitsi sen expansion packin, joka maksaa nykyään Euroopassa, tai ainakin Suomessa, ihan niin kuin törkeitä määriä rahaa, joten en olisi pystynyt edes pelaamaan sitä Majora's Maskia, jos mä olisin saanut sen. Niin, ja sitten puhutaan vähän siitä, että nyt on taas voinut, on kiinnostunut taas vähän Warhammereista, niin olin viikonloppuna katsomassa vähän turnausta pelaalle viime viikonloppuun Warhammereille ja kävin ostaa liimaa ja pensseleitä, niin pääsee taas työstämään figui lisää, jos pääsee taas vähän niinku pikkuhiljaa niitten kasaamisen ja maalaamisen maku, jos mulla olisi vaikka niinku edes yksi maali kuiva, ei kun siis kuiva kuin helvetti, että ne olisi kaikki kuivunut, niin olisi ihan kiva juttu. Niin ja sitten täällä armeijassa,
niin kävi sellainen temppu viime viikolla, tai itse asiassa silloin, no nyt on maanantai, mutta siis niinku, kun olin, on nyt ollut, olin 2 viikkoa siellä, niin, itse asiassa haluttiin toi, niin mun lohkes hampaasta yksi pala, kun oltiin tuolla leirillä. Mä, myös semmosia syöksymisharjoituksia meidän taisteluammuntoja varten, mitkä suoritettiin siellä metässä. Itse taisteluammunta oli tosi mielenkiintoinen, mutta se leiri, joka oli tiistai käsi torstai, niin se oli niinku ihan niinku täydestä hanurista. Mutta aina se torstai se taisteluammunta, mitä varten se koko leiri oli, niin oli tosi siisti. Ja sit siellä satoi ihan käsittämättömän paljon. Et siellä alkoi satamaan, oho, niinku oli tiistai keski torstai, niin tiistai aamuna rupes satamaan. Ja sade loppui torstaina siinä vaiheessa, kun päästiin sisälle takas sinne kasarmille. Eli yhtä kun siinä satoi ne 2 päivää sille ihan täydeltä kaatamalta vaan paukutteli menemään. Heti kun päästiin sinne sisään, laitettiin vaatteet kuivumaan, niin sitten sade loppu. Oli semmoinen suht facepalm. Mut niin, harjoitteen taisteluammuntoa varten, niin syöksyttiin maahan, niin kun, et vitsi, tuli vihollista mukamas, ja sitten meidän piti syöksyä sinne maahan ja lähteä sit siitä etenemään eteenpäin. Niin tuli sit hypättyä silleen vähän huonosti, mun toinen etuhampaista osui siihen takatähtäimeen aseessa, et siitä lohkes itse asiassa 2 palaa pois. Mut nyt se on fiksattu ja se rupee tuntuu ihan suht hyvältä. Vähän, jos juo ihan älyttömän kylmää juomista, niin sit vähän niinku vielä jomottaa, mut muuten ihan jees. Eitten niinku jotkun oli näköjään mun channeli panikoinut, että olisin mukaan ampunut itteni siellä, niin en nyt ehkä kuitenkaan. Et niin perseessä ei kuitenkaan oo. Elikkä se oli ja itse asiassa lehissä oli ilmeisesti sanottu, että varusmiehille on ilmoitettu asiasta, mutta siellä on ollut 0 sekuntia sitten tiedottamista meille asiasta. Että mä kyllä tiedän, mitä siellä on tapahtunut, mutta ei sitä meille silleen virallisesti ole ilmoitettu. Ja itse asiassa tämä iso sokkelo, niin tämä ratkaisu on vaan, että mennään kylmästä tältä reunoin pitkin, tämä pääsee kokonaan skipattuun vaan. Niin meille ei ole kerrottu asiasta mitään, mutta että se en ollut minä, niin kuin voitte nyt jo pikkuhiljaa päätellä tästä videostakin. Ja mennään sitten tässä vähän. Voi pääse! Piti kuolla sit niin kun. Nonne sitä jatkuu tästä. Piti sit hypätä alas just tossa niin kun. Et no joo, ei mennä vielä maaliin, niin sit pitää tappaa itten. Oho, voi morjes. Ja just kehuin, että joo, en oo tappanut itteni. Niin sit tapan itteni. Joo, voi morjes. No mutta onneksi tää kenttä loppuu nyt, niin meidän ei tarvi edes hommaa uudestaan nyt noit aikapommeita, mitä tällaista. No tästä tämmönen isompi jytky! Oh, se kuoli ennen aikojaan. Niin, mitähän sit mun piti selittää. Niin, se selvis nyt sit kans, että mulla on vuoden keikka siellä. Kävi vähän paskempi juttu, että kun meitä on niin vähän, niin puolet, kun meitä on 60 jätkää siellä, niin 30 pitää olla vuoden. Niin siinä nyt kävi silleen, että ei maahan mitään, mutta että onneksi niitä viikonloppuvapaita alkaa sit vissiin pikkuhiljaa tulee vähän useammin, kun nyt mä oon ollut niin kun suhteellisen harvoin kotona, niin pääsen tekemään ehkä jotain läpipeluutakin sit pikkuhiljaa. Mut nyt meillä on hoidettu toi stage 1, stage 2 ja stage 3. Jäljellä on enää stage 4. Ja lähdetään katsomaan. Sieltä tulee joku tollain robottiviritelmä, joka vetää vähän trikkiä siinä ja firing my laser. Ja sit katos toi silta. Okei, elikkä paluuta ei enää ole. Ja laitetaan mikkiä paremmin. Ja sieltä laskeutuu. Itse asiassa näyttää tämän aika mielenkiintoisen emulaattorin. Mut jos sieltä tulee toi. Nyt näkyy. Altair. Elikkä se toi itse pääpahis. Ja nyt lähti. Se on kaikki tai mitä. Ja mulle ei taida itse asiassa olla edes noit. Just noit sydämiä, jotka lentää tonne alas.
Ai hitto, tässä on muuten siisti musiikki. Ja toi robotti auttaa sitä tässä taistelussa, saa ampua tuota laseria ja mulla olisi tarkoitus saada räjäytetty tuota robottiikin, koska sitäkin taisi saada jotain. Oi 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 oi! Double horn all the way across the sky! No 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 no! Oi no no no! Haista paska! Mitä vittua siellä tapahtuu? Oh! Mä saatiin sieltä tommonen... Playtime is over! Elikkä toi eka vaihe meni suhteellisen nopeesti, koska toi... Nousuttiin useamman kerran siihen pommeilla, että toi robotti päätti ampua vielä tota... omistajaansa laserilla. Elikkä sillä robotin laserilla voi vahingoittaa tuota bossia. Ja sieltä muodostuu tällainen... Selvä. Tuo tullaan Megatroni. Ja itse asiassa se taisi olla semmonen ihan sikahelppo tapa voittaa tää, et kylmästä vaan kippaa ton tonne rotkoon. Mut mä en taia ruveta siihen, koska mä haluan voittaa tän tälleen legendaarisesti, kun me ollaan kuitenkin menty tää peli on nyt muutenkin tähän mennessä ja niinku... Ja ollaan menty läpi tää, niin mun mielestä on kiva voittaa tää silleen helvetin normaalisti, eikä että hoho, heitä se rotko, että se loppuu tuli jossain sekunnissa. Mut se mun täytyy myöntää, että tää on mennyt paljon helpommin kuin mitä mä oon luullut. Ja jos me oltais saatu kaiken lähes vielä tolt niinku, kun tolt lentää koko ajan nyt sydämiin. Et jos me oltais saatu noi kaikki esimerkiksi sieltä, niin me voitais kuolla tässä enää mitenkään. Koska noit on lentänyt nyt on ihan antaumuksella tuolta. Hitto, tekis mieli kyllä heittää toi alas. No luota tämmönen iso paska. Noin! Ah, se lähti pois. No nyt miinoitetaan tänne pikkasen. No, mitä vit... Oliks se siinä? Oli. No voin kyllä kertoa, että muistin, että olisi ollut vaikeampi, mutta... Nyt jos sä siellä facepalmaatte, että voi jumalauta mikä vika bossi, niin ei hätää, nimittäin niin kun mä oon ennen luullut, että toi oli vika bossi. Noni, nyt mä sen paljastin. Eli toi ei oo. Et mikäli oot kerännyt tähän mennessä ne kaikki 100 niitä kultasihmeen levyjä, niin sitten tää peli jatkuu vielä ja mä hoidan sen kohta pois alta. Elikkä hyvin hoidettu altar pääsi pois, mutta ei maahan mitään ja olen vähän pettynyt ja en näe sinä enää koskaan, mutta eipä sinä mitään. Elikkä se on kuitenkin pettynyt meihin, vaikka me autettiin sitä vaikka kuinka paljon. Ja tää pelin loppu, jos sä et kerää niitä levyjä, niin on tässä. Että on suhteellisen laimea tää loppu, mutta mä en edes tienny. Mä selvitin sen itse asiassa, kun sen mä tiesin, että tässä on vielä yksi kenttä, jonka nimi on Rainbow Palace. Tai Rainbow Palace, eli siis joku sateenkaaripalatsi. Eihän tämmöinen pien koosteet, miten tää peli kulki. Sieltä tulee vähän laseria ja... Didiu. Joo, nyt tulee itse asiassa lopputekstit näköjään, eikä mikään kooste. Niin yritin selvittää, että miten sinne vikakenttää pääsee. Niin sit selvisikin samalla, että toi ei olekaan vikabossia päällä näin eteenpäin. Ja itse asiassa, kun mä siinä edellisessä jaksossa, ja montahan kertaa mä oon sanonut itse asiassa, nyt alkaa menee vaikeaksi tää selostamia. Niin käytin sitä koodia, että mulla oli loputtomat lifeit, kun mä jaksoin sitä yhtä kenttää. Niin sieltä löytyy myös sellainen koodi, että mulla on ne kaikki 100 kultasta niitä ihmeen. Hemmetin kultalevyjuttuja, niin niitten avulla me saadaan se viimeinen kenttä tonne esille. Ja se viimeinen kenttä on, mitä mä katoin pikkasen niitä jotain videoita siitä, niin jumalauta, se on mahdottoman oloin. Ai hitto, tää näytetään terroristitoiminta. Ja toi muuten käyttää tän koodia, kun toi pommi meni noin nopeasti. Ba-ba-baum. Toi ei oo mikään super pro, kun se ei vetänyt noita molempia kerrallaan, ois pitänyt vetää. Ja nyt toi paska romahtaa. Get down again! Noin, sinne hävis. Niin, elikkä nyt kun mennään sillä 100 kultasen systeemin koodilla toi altar uudestaan, niin sitten tapahtuu kummia. Ja koska tää video on niin lyhyt ja on multa sit vielä aikaa, niin voitais oikeestaan
tehdä se heti näiden lopputekstijuttujen jälkeen. Et paussaan videon hetkeksi, lämäytän koodit tiskiin ja... Koska mä en todellakaan rupee nyt... Mä saatan tehdä sen sitten, kun mä aion hommaa sen Bomberman 64 tolle ihan official 64 sit kun se tulee mulle. Niin siinä mä varmaan venän 100-prosenttisesti niin kun sitten kun joskus on aikaa. Mutta täällä emulaattorilla mulla ei tee yhtään mieli vetää tätä 100-prosenttisesti. Koska tän pelin aikaan mä olin saanut nyt, jos toitiin lasketa tot loppubossia, niin ennen kuin aloitin tän videon rekordaamisen, elikkä Black Fortress Stage 1 ja 2 oli hoidettu. Mut ei ollu hoidettu tota 3-4. Oho, sieltä sä itseasiassa näkee yhden tommosen. Niin mulla on vaan 40 niitä kultasysteemeitä. Niin mut puuttuis Fennit 60. Ja ne on suhteellisen vaikea varmaan saada. On kattonut vähän jotain kuiteen, niin kauheet kikkailu, et en mä nyt rupea ainakaan hommailemaan. Ja nyt täytyy toivoa, että nää loppuu joskus nää loppusysteemit. Ainakin loppusysteemit nimestä päätellen tää vois loppua joskus. Ja mikähän ihme, että muijan nimi oli. Artemissa taas oli itseasiassa. Joo, voisikohan tää nyt mul loppuu itseasiassa sanomiset. En keksi enempää juttua tähän lopputeksteihin. Katsotaan nyt, jos näin suhteellisen pikkuhiljaa loppuun saa. Ei näin vielä tämä laavakenttä, joka oli ihan perseestä. Piti katsoa video, että pääs läpi. Oho, mitä? Okei. Sillä jatkella oli hyvät refleksit. Ei, se oli ihan pakosta haksattu. Ei kuusella sen ohjaimen noin rapeita refleksejä voi olla. Mutta. Hitto. Mä yritän sit miettiä, että mitä mä rupean sit selittämään sen aikaa. No selitän sit vaikka se, että meillä on toi... Täältä saat tulla ne viholliset, tehkää nyt ihan mitä haluatte, niin... Jos... No puhutaan sit se siitä ekaan, että jos tiedätte... Tai että jos sinulla juuri siellä, joka nyt katsoo tätä videota, niin sulta löytyy kokemusta niin mun kakkonen 64:lle. Ja oot valmis luopumaan siitä, niin ilmoita/ota yhteyttä. Tai jos et ole valmis luopumaan, mutta tiedät mistä semmosen voi saada, niin ilmoita ihmeessä, koska sen mä haluaisin hommata 64:lle. Koska se Pokemon Stadium ei kuitenkaan oo tonne Winnetti-kauppaa tuu missään vaiheessa. Oho, sieltä muuten jäi loma vähän lyhyeks näköjään noilta laskettelukavereilta. Niin, et jos tiedät mistä saa. Kun kattelin huutonetistä, niin jonkun aikaa sitten siellä näkyy Pokemon Stadium 2, mutta ei näy enää. Joten ne on hävinnyt sieltä. Mystisesti. Joku on varmaan nostanut ne. Hoho, päättelyä, Serro. Niin, jos tiedätte mistä saa ja jotenkin niin kuin mielellään vaikka alle 50€, en nimittäin enempää ikinä maksaisi siitä. En usko, että niin kalliilla kuitenkaan myyä. Mutta olisi siisti tietää. Siis mikäli on infoa, niin olisi hyvä homma. Tän Bomberman 64 tajan saada jollain about 25€, joka on mun mielestä ihan jees hinta tälle, kun kuitenkin tää Bomberman 64 on mun mielestä yhtä hyvä kuin toi Super Mario 64. Varsinkin kun tässä on se multiplayer ja tässä on juoni, no tää on siis ero. Ei oo nimittäin 64. Nyt te vannoutuneet 64-fanit, älkää repikö pelihousuja. Onhan siinä se, että se pitsi viedään ja bälä. En muuten muistanut yhtään, että nää on näin pitkät nää loppujutut. Tässä näytetään niin kuin pelin kaikki. Tässä ehtis vetää tämän pelin läpi tässä ajassa. Tai no mä en ehkä ehtis, mutta että joku speedrunnaa varmaan ehtis. Ja mä pääsen nyt jo ensi viikon loppuna, elikkä siis nyt on tällä hetkellä maanantai. Ja toivottavasti pystyn uploadaamaan tämän videon myös tämän päivän aikana, koska netti on toiminut vähän vaihtelevalla teholla tässä viikonlopun aikana. Niin pääsen nyt sitten niinku heti viikonloppuun uusiksi lomille. Sitten sen jälkeen oikein tiedä tarkemmin, kun alkaa se
aliupseerikoulutus, johon, no, johon niin sanotusti päästiin, niin sitten en ole ihan varma, että mitä niitä rupeaa tulemaan, niin lomia kyllä nyt kuulemma pitäisi olla ihan suht hyvin, joka kuulostaa ihan hyvältä. Ja sitten se aliupseerikoulutuksen se alku on oikeastaan vissiin pelkästään teoriatunteet, ei ole niinku, että meiltä tuhotaan kaikki asiat, mitä kehosta löytyy jollain liikuntasuorituksilla ja näin poispäin. Itse asiassa mä en tiedä yhtään, miten tonne pääsee, mutta se saattaa selvitä nyt. Okei. Okei. En nyt jääpä liitistö kuitenkin sinne väliin. Bam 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 bam. Mitäs siellä on? Kerro. Kerro mulle. Näytä. No. Hei sitten. Ja nyt täytyis venäällä, että se olin suhteellisen pääräjähtävispisteessä, kun kävin tuolla puolen kumpeleissa lauantain kattois Warhammer-turnausta, että siellä samalla näkyi toi Catherine Fleikka kolmoselle siellä hyllyssä. Heitä sanottiin, että Xbox-versio on kuulemma myöhästynyt, että se tulee, että sitä ei ole tullut, että niinku, et miten se on käytännössä mahdollista, mutta yhtään kun selvitti sitten asioita, niin se olikin siis, että se Pleikka 3-versio oli siis tää Amerikan versio, kun Pleikka 3 on aluevapaa. Eli siis se Eurooppa-versio ei ole vielä tullut, vaan se oli vaan, että ne oli tilannut niitä. Ai tolleen tonne pääsee. En rupeisi juhlii, koska sä et tiedä yhtään, miten sieltä pääsee pois. Et voin kertoa, että saattoi tulla kuolema. Niin, eli siis se oli toi Amerikka-versio, että ei ole vielä tullut Eurooppaan. Enkä ole nytten tää ehtinyt tutkia, että koska se tulee Eurooppaan, koska nyt mulle ei oo se, nyt kun ostin sen 64-senkin, niin ei oo nyt oikein money välttämättä ostella sitä. Kyllä mä sen tän vuoden aikaan ostan, se nyt on varma, mutta etten Dodge Knack silloin instaan, kun se tulee. Ja nyt minä alkaa vähän huolestua, että tämän videon pituuskin pikkuille, ja mä en enää tiedä yhtään minkä pituinen tämän, kun nämä loppujutut on näin saatanan pitkät. Siinä on vielä toi Urosbotti. Ja Uroksista tuli mieleen, tuli katsottu eilen toi The Best Wishes, se yksi jakso, missä tämä on tällä hetkellä, tai itse asiassa se turnaus on jo loppu. Ne oli jo semmoisessa turnauksessa, ne päähahmot ja näin poispäin. Niin sillä yhdellä kaverilla, jolla on se Zebstrika, se zebra, niin sillä oli toi Savk, ja se tappeli tota Aeriksen, mikäs se nyt oli, Emolgaa vastaan. Niin se Savk oli ihan käsittämättömän miehinen siinä, kun se käytti sen bulk-upin, niin oli kyllä jotain niinku niin hienon näköistä, että voi morjes. Ja nyt mä itse asiassa tähän saan tekstarin, kuuluu vähän sellainen ääni tuolta kaukaisuudesta tosta about meterin päästä tosta sängyltä, mutta nyt mä en ylety tähän hätään siihen. Ja mut sen mä voisin kyllä sanoa, että nyt jos tää kestää vielä joku minuutin, niin sit sen jälkeen helvetti, skipataan siihen, että tää loppuu, tää meidän loppusysteemi. Oishan nää hienot sit, jos tää niinku peli olisi oikeesti ohi, mutta kun mä sanoin jo, että tää ei oo, niin vähän niin ja näin. Okei, okay. No nyt te tehdään näin, että vai onkohan tää mennyt silleen, että tää on mennyt niin kuin sinänsä kenttäjärjestyksessä, että nyt ollaan kuitenkin jo Black Fortressissa näissä videoissa, niin sen saattaa tarkoittaa sitä, että kyllä, joo, eli nää loppuu ihan kohta. No sen mä teen, että mä otan ton kännykän tosta nopeasti. Noin, ja nyt palaamme asiaan, ja itse asiassa mulla toi robotti ei tehnyt ikinä tolle. Et onkohan toi vaikeammalla vaikeusasteella. Ja noin, nyt on tekstiviesti katsottu. Ja kun yritin samaan aikaan keskittyä videoon ja tekstiviestiin, niin en saanut kummastakaan selvää, joten täytyy katsoa kohta tekstiviesti uudelleen. Ja nyt näytetään varmaan sen jälkeen, tai nyt kun nämä nimet nyt tälleen pikkuhiljaa
pikkuhiljaa. Mä vielä tästä nyt tulee se Trap Tower, joo. Et sekä tulee se Final Boss, joka on heittomerkeissä tai lounausmerkeissä yli yhtä kuin ei ole Final Boss. Ja hei, ei siellä oo mitään. No, mitä vittua sä teet? Vai... Aa, täällä on taas jotain salaisuuksia. Aa, täällä on vähän niinku... No, mikähän siellä se oli? En tiedä. Pitää käydä kurkkaamassa joku kerta. Vittu... Hirveet koktiissia, kun näytetään, että siellä on joku salaisuus, mutta ei kerrota, mikä siellä loppujen lopuksi on. Ihan epäreilua. Ei jumalauta, ja tää voi, pahoittelen tässä vaiheessa, että tää voi olla suhteellisen tylsä video, kun kerran nää loppusysteemit oli näin saatana niin pitkät. Mä nimittäin oletin, että tää on semmoinen joku 2 minuutin keikka, mutta mä veikkaan, että alkaa pikkuhiljaa olla jo 10 minuutin keikka. Mikä Roni Pro? Eikä se toi täällä Aoni. Niin... Nyt taitaa olla kuitenkin lopus, koska nyt näytettiin jo vika bossikin. Tai sitten saatetaan näyttää vielä jotain viimeisen bossin taistelujuttuja. Kyllä, nyt ne yhdistyy. Wow! Balls are touching. No! Ja sitten sieltä tulee toi Megatron. Siinä nopeasti vilahti vielä se, minkä näköinen se oli äsken. Nintendo All Staff. Aha. No oli, sepäs oli muuten aika hyvin tarkennettu. En mä tiedä, jos mä en välttämättä ole maininnut missään vaiheessa mun videoissa, mutta että olikohan se Konami vai mikä, joku isompi pelifirma, niin on ostanut tän Hudsonin, joka on tehnyt siis tän Bombermanit, tai ainakin nyt näitä Bombermanit, en tiedä, onko se tehnyt ne kaikki. Ei välttämättä, ehkä voi olla, en tiedä. Ja sitten noi Mario Partit, niin osti siis Hudsonin toi Konami, ja Hudson taisi siinä tapauksessa peruuttaa kaikki pelit, mitä ne oli tekemässä 3DSlle. Joka oli suhteellisen harmi, koska jos varmaan tehnyt jonkun ihan jees Mario Partin sinne, mä kyllä veikkaan, että siis Nintendo nyt varmaan on nyt jo tekemässä Mario Partia kaikille konsoleille, mitä löytyy. Koska esimerkiksi siellä E3-osilla niin näkyy jo Mario Party 9 logo jossain kuvassa, etten epäile yhtään ja... Ai hitto, mitä spoilereit! Siinä näkyy Rainbow Palace. Niin, eli siis... eli eiköhän se, että Mario Party vielä ole tulos 100% varmasti. Joka on suhteellisen hauskaa, ainahan ne on ihan kivoi. Mut sitten se, että ne oli tekemässä semmoista Adventure Bomberman-peliä tonne 3DSlle ja se sit peruutettiin, niin se oli aika harmi. Jos olisi ollut nimittäin yhtään samanlainen kuin tää, niin olisi ollut tosi siistiä. Älä ammu. Nyt tää alkaa olemaan oikeasti pitkälti lopussa. Ja tossa lauseessa ei ollut mitään vitun järkeä. Noni, pitäis täs painaa nappia, mitä nyt tapahtuu. Ah, no nyt se hävis. Okei. Noni. Nyt vois olla varmaan jonkun näköinen merkintä tonne, että me voitettiin se. Ja toimi. Noin. Kurkataan nopeasti, onko tullut joku merkintä. Arvinturre. Ja... File 2. Ja ei oo tullut sitä yhtä kenttää tänne, niin kuin arvelinkin. Ja nyt pieni paussi, jonka jälkeen päräytän koodit tulille ja et vetää vielä se vikabossi nopeasti uudestaan. Nähdään ihan kohta, se on moi. No niin, nyt se koodi on toivottavasti päällä, ettei meidän tarvitse vetää turhaa tätä vikabossia uudestaan, mutta lähdetään itse asiassa... Taitaa olla, koska tossa pyörii noin... En mä tiedä, tehdään pieni tarkastus vielä. Otetaan vaikka tää. 5. Joo.
meillä on todennäköisesti nyt ne kaikki käytössä. Niin mennään sitten se vikabossi jollain rapel speedrunnilla. Katsotaan, tehdäänpä nyt se, että heitetään se jääpä rotkoon vaikka, niin kuoleeksi sit silleen nopeasti ja oikeaoppisesti. Ja sieltä tulee robot, joka vetää tiukat kierteet sieltä ja papapaum! Ja sinne sujahti. Ja näyttääköhän se laseri taas yhtä tyhmältä kuin äsken. Se voi olla. Kuulostaa ihan, että you wanna hide me, johon en halua piilottaa sinua. Oi, nyt lähtee. What the fuck? Se meni vähän huonommin kuin äskeiseen kerran. Tuli suoraan laser headshotti. No joo, no nyt menee paremmin. Lupaan. Fuck you, robot. Ei! Joo. Tehdään speedrun ja voitetaan nopeesti. Käsitys on nyt muuttunut. Nimittäin tämä ei vaikuta sellaiselta nopealta toiminnalta, johon on totuttu. Hei, ees mulla enemmän pommeja. No. Ei mulla kuin 2. Hei, et sä osunut siihen. Mun pitää vissiin tainnuttaa toi... What the fuck? No tää ei mennyt ihan yhtä hyvin kuin äsken. Tuota antaa muuten ukkosta. Yhtä kun lisää motivaatiota voittaa suhteellisen nopeasti tämä. Jotta mä saan sammutettua koneen. Tai no, mä oon kyllä ennenkin pitänyt kaikkea elektroniikkalaitteet päällä, kun on ukkostanut. Noniin, mene nopeammin. Ja nyt vedetään kunnolla, mä lupaan. Koska mä ei varmaan uploada mitään tunnin videoja, jos mä kuolen koko ajan tälle. Yes. Okei, nyt lähtee. Suoraan altaarin kimppuun kylmästi. Wazaa! Ei vittu! Mä oikein... Miten minusta tuntuu, että kun meillä on ne kaikki golden cardit, niin tää on vaikeampi. Mulla on vähän sellainen fiilis nyt. Että tää bossi on vaikeampi, kun ne kaikki kultakortit on käytössä. Nyt tärkeintä on saada toi sydän... Vittu! Aha! Jäpä piäkseen tuota omaa robottia. No mikä se? Mitä hel... Ei! No älä heitä niitä rotkoa, anna mulle. No. Haista paska. Noni, et kiertänykkään. Haisto. Oho. Näytti mun aika siistiltä. Noni, kuole. Yes. Anna mulle. Ei. Pommi. Äkki. Noin. Oho. Pray time, eli siis rukoiluaika on ohi. Toi osaa kyllä puhua. Tai sitten toi äänenlaatu on vähän perseestä. Tää näyttää tän jännältä, kun mulla oli äsken toi pommi kädessä. Nyt se pommi on hävinnyt mun kädestä, että toi Bomberman on silti tossa pommin kantoasennus tuo. Ja nyt mä haluan heittää ton rotkoon, niin tää menee silleen helvetin nopeen. Ja kokeillaan meneekö. Minä suomalaistan sinut. No katsotaan. Nyt lähti. Me vaan 2 pommi. What the fuck? No, tehdään eka vähän lämää. Noni, sydän. Noin. Noni. Haista paska! Pommi perään. Joo, moitto. Sieltä ei tullut sitä loppuun, mitä mä halusin. Me mentiin tää turhaan. What the fuck? Toi... What the fuck? Mentiin turhaan uudestaan. Voi morjes. Okei, no nyt tehdään nyt silleen, että mä selvitän, että miten se koodi lähtee toimii kunnolla. Ensi videota varten, jossa me näet samaa vaikka sinne Rainbow Palaceen. Nyt mä en jaksa katsoa näitä uudestaan. Well done, ja päällä ja koodi ei toiminut, ja nähdään ensi kerralla, moi.